Arvoisat kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat, hyvät ystävät. Tänään on tärkeä päivä meille kaikille. Jotain todella uutta on luvassa. Pyydän tänne eteen Meton puheenjohtajan Håkan Nystrandin, Agrologien liiton puheenjohtajan. Tervetuloa. Antti Rantakankaan ja Metsäalan yrittäjien puheenjohtajan Tuomo Turusen. Heillä on meille jotain yhteistä kerrottavaa. Olkaa hyvät. Kiitoksia Tiina. Tämä joukko, Agrologien liitto, Meton yrittäjät ja Meton metsäalan asiantuntijat, me olemme yhdessä päättäneet, että hankimme itsellemme leveämmät hartiat, enemmän vaikutusvaltaa. Tulemme olemaan vielä aktiivisemmin mukana ajamassa jäsenten etuja. Olemme perustaneet Luva Luonnonvarat ry, asiantuntijoiden keskusjärjestö, jotka toimivat näillä eri luonnonvara-aloilla. Ehkä näin lyhyesti aluksi. On ollut hieno olla mukana Agroliiton puheenjohtajana tässä prosessissa rakentamassa Suomen, voi sanoa, että tärkeimmälle tulevaisuuden alalle, biotalousalalle, niin uutta järjestöä, jossa on sekä metsätalouden että maatalouden, agroliikunnan ja metsätalousinsinöörien osaamista. Vielä 5 vuotta sitten, 10 vuotta sitten nähtiin, että tämä bioala on auringonlaskun ala ja nähtiin, että siellä vain lakkautetaan tehtaita ja siellä ajetaan alas toimintoja. Mutta tänä päivänä kaikki poliittiset puolueet vannovat biotalouden nimiin ja siinä olevien mahdollisuuksien nimiin. Eli valtavan paljon on tässä biotalousstrategiassa asetettu työpaikkatavoitteita seuraavan 10 vuoden aikana tähän biotalouteen. Ja kyllä se alkaa jo näkyäkin, kun näitä investointipäätöksiä on tullut, näkyä kaikella tavalla toimeliaisuutena tässä kokonaisuudessa. Ja sen takia on tärkeää, että me tätä voimaa kokoamme, saamme niin kuin sekä palkansaajien että yrittäjien yhteistyötä lisättyä ja sitä kautta niin kuin voi sanoa, keskeisemmän niin kuin voiman ja toimijan tähän biotalouskokonaisuuteen. Eli tässä mielessä uskon, että tämä ratkaisu vie omalta osaltaan eteenpäin myös tätä kansallista biotalousstrategiaa ja ennen kaikkea työtä ja toimeentuloa niin pelloille, metsiin kuin tähän koko ketjuun. Meillähän on paljon mahdollisuuksia tällä alalla korvata tuontia nimenomaan energian osalta ja myöskin ruoan osalta, ja tässä mielessä tämä ratkaisu on todella myönteinen ja iloinen. Joo, tervetuloa minunkin puolesta. Ja näin yrittäjänä sanoisin, että yrittäjä yleensä muistetaan juhlapuheissa ja näytetään tänäänkin muistavan. Hyvä on sekin, mutta kun lähdettiin tätä luvaa perustamaan, niin minusta oli se iloinen asia, että me yrittäjät otettiin heti alussa matkaan ja me ollaan tämmöinen pieni järjestö. Meillä on noin 160 jäsentä, mutta meillä on paljon isompi painoarvo ja kun katson näitä herroja, niin korostan sanaa painoarvo. Ja meidän yrittäjäporukka on kasvanut noin 10% vuodessa ja uskoisin, että tahti tästä kiihtyy, kun tulee todellakin leveämmät harteet ja päästään samaan suuntaan vauhdilla käyntiin ja katsotaan, mitä tässä niin kuin tulevaisuus tuo tullessaan. Miksi tämmöinen joukko? Ihan jopa maailmanlaajuisesti tänä päivänä uusiutuvuus on nouseva trendi. Uusiutuvuus tulee, niin kuin me kaikki tiedämme, pelastamaan maailman. Ei millään muulla tavalla täällä pärjätä. Sitten kaikilla, voisin sanoa, että meillä kaikilla järjestöillä ja meillä jäsenkunnilla on vahva ammatti-identiteetti, koulutuskunta-ajattelu. Me ollaan ylpeitä maatalousalasta, metsäalasta, yrittäjien toiminnasta, näin poispäin. Niin ei ollut, tämä on hyvin luonteva niin kuin alku tälle keskusjärjestölle, mutta meitä kiinnostaa tietysti näitä erityisjärjestöjä, joita on luonnonvara-alalla 2-30. Tämmöisiä pieniä järjestöjä, joiden kanssa me olemme jo nyt keskusteluissa ja varmaan sitten tullaan pikkuhiljaa tulosta niistä keskusteluista näkemäänkin. Elikkä
uskomme tähän järjestöön ja tulevaisuuteen. Roomaa ei rakennettu päivässä, ei tätä kattojärjestöäkään, mutta tällä tavalla aloitamme ja vuoden alusta sitten nähdään, että se on sitten vaan meistä kiinni, miten tämä onnistuu. Niin tässähän on tosiaankin tavoitteena, että 1+1+1 on enemmän kuin 3 ja tällä tavalla haluamme, että tähän voisi vielä liittyä, niin kuin Håkan sanoi, niin määrältään pienempiä järjestöjä, mutta varmaan niin tämmöiseltä strategiselta niin sijainnin tai merkitykseltään paljon suurempia järjestöjä. Että me toimimme pienillä organisaatioilla ja haluamme niin kuin tuottaa tulosta tähän yhteiskuntaan monella eri tavoin. Ja itse kun katson tuolta parlamentin puolelta, niin jossa on muuten kyselytunti nyt menossa ja siellä on puheenvuorot minuutin mittaisia, niin yritän pysyä siinä, ettei tule niin kuin huomautuksia, niin tämmöinen kokonaisuuden edunvalvonta tai tämmöinen asiantuntijuus, niin se on tärkeää. Ja tässä Metolla on ollut, niin kuin voi sanoa, erityisen vahva rooli myöskin eduskunnan valtiovarainvaliokunnassa, maa- ja metsätalousvaliokunnassa, ja nyt tulee sitten myös tämä agrologikunnan mukaan tulo tähän kokonaisuuteen sitten vahvistamaan tätä asiantuntemuutta. Joo, mä komppaan tuosta Antin puheenvuorosta, niin nimenomaan saadaan niin vahvemmat hartiat tuonne valtiovallan suuntaan, että meidän ääni kuuluu paremmin ja ennen kaikkea niin meidän teolla on myös vaikutusta siellä tehtäviin päätöksiin, että haluttiinpa taikka ei, niin kyllä siellä eduskunnassa pitkälti päätetään myös meidän asioista. Ja yrittäjän näkökannasta oli tosi hyvä, että tällainen ratkaisu saatiin. Me saadaan monipuolisimpia yrittäjiä joukkoon. Me voidaan laajentaa meidän palvelutarjontaa, me voidaan laajentaa koko maahan entistä enemmän. Ja yrittäjyyden nimiin kaikki ovat nyt tällä hetkellä lausuvat, että se on pop ja näin on. Ja ainut yrittäjissä on se, että toivottavasti meistä löytyy kasvuhakuisia, että me työllistetään myös enemmän ja ennakkoluulottomasti tehdään uusia liiketoiminta-avauksia. Ja näin jos sanoisi, että meillä Meto-yrittäjät täyttää ensi vuonna 20 vuotta, että miten aika on muuttunut, niin meikäläisen kohdalla se on ainakin niin muuttanut, että 20 vuotta sitten niin minä ostin metsuripuvun joka vuosi, kun se kuluu. Nykyisin mä ostan tumman puvun joka vuosi, kun se kuluu. Sehän on ollut aika tyypillistä meidän Meto-yrittäjille, että jäsenkunta, niin kuin Tuomas sanoi, on pikkuhiljaa kasvanut, mutta liikevaihto yhteenlaskettuna on kasvanut paljon nopeammin. Miksi tämmöinen joukko? Joo, yksi syy on tämmöinen ihan niin kuin, miten nyt sanoisin, toimitila, fyysinen syy. Eli Meto omistaa nämä tilat, mutta jo aikaisemmassa paikassa Hietalahden kadulla ja kaiken kaikkiaan Agrologien liitto on ollut meidän vuokralaisena 10 vuotta. Eli tämä ei ole niin kuin sillä tavalla mikään niin kuin päähänpisto ja ollaan vaan huomattu nytkin, että niitä synergiaetuja olisi vielä enemmän, jos tehtäisiin tiiviimmin yhteistyötä ja nyt ollaan tehty tämä ratkaisu. Sitten vielä näistä muista järjestöistä, ja ehkä sekin kannattaa sanoa, että tämähän ei ole fuusio, vaan kaikki järjestöt säilyvät itsenäisinä. Tämä on kattojärjestö ja tässä vaiheessa niin kattojärjestön jäseneksi tulee 3 jäsentä. Meto-Agrologien liitto ja Meto-yrittäjät. Ja jos tulee lisää jäseniä, niin kuin toivomme, niin sitten tulee se 4. jäsen ja 5. jäsen. Mutta säilytetään nämä ammatti-identiteetit ja nämä itsenäiset järjestöt tässä kattojärjestön alla. Joo, juuri näin. Tietenkin on niin, että tulevaisuutta kukaan meistä ei pysty ennakoimaan. Ja mitä enemmän niin kuin tämä bioala, biotalouskokonaisuus integroituu yhteen, niin voi olla, että joskus tulee seuraavikin askelia, mutta tässä ei ole niin kuin mitään salaista kasakaappisopimusta meillä olemassa mistään muista askelista, vaan tämä askel otetaan ja juuri saadaan niin kuin synergiaa ja tehoa ja asiantuntemuksen niin kuin laajentamista aikaan tässä kokonaisuudessa. Ja niin kuin vielä kerran sanoin, että uskon, että tällä on hyvä tilaus
on markkinoita ja on tulevaisuutta, että todellakin niin nyt ollaan tämmöisen tulevaisuusalan kanssa tekemisissä ja meillä on siinä oma keskeinen rooli, näin me uskomme, että olemme tuomassa työpaikkoja Suomeen, maakuntiin, maaseudulle ja olemme viemässä sitä kautta eteenpäin myöskin tätä Suomen talouden nousua, joka on välttämätöntä ja se ei tule muuta kuin työtä tekemällä ja yrittämällä. Todellakin niin tässä avoimin mielin katsotaan eteenpäin ja ei tässä nyt vielä highlightteja tiedetään enempää, mutta pääsee, että ollaan niin kuin etusivulle ja näkyvässä kuvassa. Se on jäänyt sanomatta vielä, että jäsenkunta, jos henkilön jäseniä lasketaan, niin vuoden vaihteessa pomppaa sitten noin 12 000 jäsentä tällä hetkellä. Tähän vielä ikään kuin lisäyksenä, että me teemme hyvää yhteistyötä esimerkiksi MTK:n kanssa ja ei ole tarkoitus rakentaa niin kuin mitään tällaista niin kuin rinnakkaisorganisaatio siinä mielessä, että hyvä yhteistyö ja se asiantuntemus mikä on, niin se tulee niin kuin jatkumaan, että halusin tämän sanoa ihan suoraan, kun tuo hyvä ystävä Juha on tuossa suoraan vastapäätä ja vähän miettelijänä, mutta mä tiedän, että puheenjohtajakollegalla on paljon suuremmat murheet ja sillä tavalla, mutta myös mahdollisuudet. Joo, näillä ajatuksilla niin hyvää yhteistyötä ja pidetään mukava ilta. Mä en tarkkaan tiedä, miten pitkään tämä ilta jatkuu. Mulla on vielä tässä mahdollisesti ylimääräinen ryhmäkokous tulossa tietyistä syistä täällä. Ehkä loppusanat sitten. Kiitos, että tulitte. Tämä oli tärkeä tilaisuus meille ja sitten seuraa jatkoa tälle ohjelmalle vielä. Pieni hetki. Kiitoksia.